Kiitoksia. Joo, nyt ollaan tosiaan aikataulullisesti sellaisessa kohdassa, että ensi kesänä on tarkoitus siirtyä väliaikaiseen maakuntahallintoon. Meillä on lainsäädännössä, sote-lainsäädännössä osa vielä keskenerästä. Valinnanvapauslaki on tällä hetkellä lausuntokierroksella ja sitä sitten lausuntojen perusteella ensi vuoden puolella viilataan. Ja konkreettinen maakuntien suunnittelu, järjestämistehtävien suunnittelu on sitten vielä edessä päin. Katsotaan ensin tätä valinnanvapauslakia, että mitä uusia asioita siihen on tullut nyt viimeisellä kierroksella. Tässä on pelkästään ne muutokset aikaisempaan verrattuna, mutta tässä on muutamia suuria muutoksia tehty. Eli maakunnan ei ole pakko yhtiöittää omia sote-keskuksiaan ja suunhoidon yksikköjään. Maakunnalla pitää olla oma sote-keskus ja suunhoidon yksikkö, ja ne voi olla samassa liikelaitoksessa kuin se sairaalatoimintakin, tai sitten ne voi olla erikseen. Ja tämähän on siis sitä, tämä sote-keskus ja suunhoidon yksikkö, ne on sitä markkinoilla olevaa toimintaa, palveluita, joita tuottaa myös muut palveluntuottajat kuin maakunta. Valinnanvapausjärjestelmä tulee voimaan vaiheittain vuodesta 2020 alkaen. Siihen on otettu lisäaikaa. Ja sote-keskuksen palveluvalikoimaa on muutettu. Siitä on hetken päästä toinen dia. Ja asiakassetelien antaminen siirtyi kokonaan maakunnan liikelaitoksen toiminnaksi. Tässä on takana perustuslakivaliokunnan lausunto, joka liittyy muun muassa julkisen vallan käyttöön. No, miten nämä sote-keskuksen palvelut sitten muuttui? Terveydenhuollon puolella ei niinkään, mutta sosiaalihuollon puolella sillä tavalla, että sinne jäi sote-keskuksiin ohjaus ja neuvonta, ja varsinaiset sosiaalipalvelut on sitten liikelaitoksen puolella ja liittyy nimenomaan siihen merkittävään määrään julkisen vallan käyttöä, jota sosiaalihuollossa on. Sitä ei muille voi suuressa määrin siirtää. No, sitä vasten sitten vuodesta 2022 lähtien terveydenhuollon puolella sote-keskusten tulee tarjota joitakin erikoislääkärien palveluja sellaisilla alueilla, joissa erikoislääkärikonsultaatiot voi sitä toimintaa selkeästi täydentää ja hyödyntää. Kaikissa sote-keskuksissa on samat palvelut ja maksut. Asiakasseteleitä ei enää tosiaan anneta, vaan ne tulee sieltä maakunnan liikelaitoksen puolelta. Ja sote-keskus vastaa aina oman asiakkaansa palvelujen kokonaisuudesta, riippumatta siitä, onko sote-keskus hankkinut osan niistä palveluistaan alihankintana. Liikelaitos vie jalkauttaa sosiaalihuollon osaamista sosiaalikeskusten tueksi sillä lailla, että siinä on tarkoitus palvelun tarpeen arviointia pystyä mielekkäämmin tekemään niille henkilöille, jotka tarvitsee monenlaisia palveluja. Ja tähän liittyy tosiaan sitten asiakassuunnitelman laadinta ja mahdolliset asiakasseteliä henkilökohtaisella budjetilla toteutettavat palvelut. Näissä saatetaan käyttää sähköisiä palveluja myöskin. Aikataulusta sosiaali- ja terveyskeskukset aloittavat vuonna
2021. Asukas pääsee pikkusen aikaisemmin valitsemaan julkisen tai yksityisen sote-keskuksen. Valinta on puoleksi vuodeksi kerrallaan, ja jos ihminen ei valitse sote-keskusta, niin hänet listataan liikelaitoksen sote-keskuksen asiakkaaksi. Hän voi sen jälkeen kyllä tehdä vielä valinnan. Ja vuodesta 2023 lähtien henkilöstä tulee parhaiten saavutettavissa olevan sote-keskuksen asiakas. Ja maakunnallahan tosiaan on koko tästä palvelujen kokonaisuudesta päätösvaltaa, seurantaan ja valvontaan liittyvää valtaa ja sopimusohjaukseen liittyvää valtaa. No tosiaan tässä vaiheessa sote-valmistelua on nyt sitten maakunnissa alkanut ja jatkuu se järjestämistehtävän organisointi. Siinä on tueksi sitten olemassa järjestämisen käsikirja. Mä otin siitä parin seuraavaan diaan tekstiä. Siellähän on oma osionsa maakuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävien järjestämisestä. Ja siellä todetaan, että sosiaali- ja terveydenhuollon järjestäminen sisältää ehkäisevien palvelujen järjestämisen. Ja maakunnan on asetettava näiden palvelujen järjestämiseen ja tuottamiseen liittyvät hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tavoitteet ja määriteltävä toimenpiteet ja vastuutahot. Ja edelleen siellä sitten luetellaan näitä ehkäiseviä palveluita tai yksiköitä, jotka toteuttaa ehkäisevää työtä, mutta ehkäiseviä palveluitahan tehdään muuallakin kuin niitä varten, niin kuin vartavasten olevissa yksiköissä. Ja määrittely tapahtuu sote-palvelustrategiassa, palvelulupauksessa, ja sitten on tuottajien kanssa tehtävät sopimukset. Ja esimerkiksi tällä hetkellä ollaan tekemässä tällaisia mallisopimus- tai esimerkkisopimusmallipohjia. Maakuntahan päättää siitä, minkälaiset sopimukset se tekee, mutta ollaan tällaisia esimerkkejä mallintamassa, ja esimerkiksi meillä STM:ssä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ryhmä, jolle tämä tehtävä kuuluu, on tässä työssä mukana. Tämä on keskeneräistä työtä, niin mulla ei vielä ole näyttää mitään valmiita esimerkkejä. Mutta itsestään selvää on, että päihdehaittojen ehkäisy ja päihteiden riskikäyttöön puuttuminen tällaiseen toimintaan kuuluu. Se on sen verran merkittävä kansanterveysongelma, että sitä ei tietenkään voida sivuuttaa. Indikaattoreista sen verran, että tällä hetkellä on meneillään maakuntatieto-ohjelma, jossa tietysti eri aloilta maakuntien tarvitsemaa tiedontuotantoa pohditaan, mutta myöskin sitten siinä on sosiaali- ja terveydenhuollon kustannusvaikuttavuus ja laatutieto niin kuin yhtenä osana. Ja tämä työ tulee jatkumaan vielä seuraavan vuoden ajan. Ja tässä on tehty aika massiivinen työ. THL on sitä aika paljon tehnyt. Eli listaluonnoksessa on 644 indikaattoria. Sitten on valtaosa tällä hetkellä tuotannossa olevia, sitten on joukko ehdotettuja mittareita. Katselin tätä luetteloa, niin siellä on Audit C mukana
erikseen aikuisväestölle ja erikseen ikääntyneelle väestölle. Tässä on sama juttu kuin äsken mainitsin. Työ jatkuu, mittaristo vakiintuu vähitellen, mutta lienee aika selvää, että alkoholin käyttöön liittyviä mittareita ei ainakaan voida jättää pois. Todennäköisesti riippuvuuksista nimenomaan alkoholi tulee olemaan sellainen, jota ainakin erikseen mitataan. Mutta sitten on sellainen näkökohta, jota en halua jättää tästä pois. Eli meillä on yhtä aikaa menossa sisältölainsäädännön uudistus. Sillä voidaan myös vaikuttaa siihen, mitä tulevassa sote-maailmassa tehdään. Eli STM:ssä on tällä hetkellä ensi helmikuun loppuun asti itsemääräämisoikeustyöryhmä, jonka niin kuin isona päätehtävänä on säätää itsemääräämisoikeuden vahvistamisesta ja rajoittamisesta sosiaali- ja terveydenhuollossa. Mutta sen osana tehdään myöskin päihdepalveluja, mielenterveyspalveluja koskevan lainsäädännön uudistus. Nimenomaan ihan palvelujen sisältöjä, niin enkä puhu tahdosta riippumattomasta hoidosta, vaan ihan kaikesta siitä mielenterveys- ja päihdepalvelusta, jota Suomessa annetaan. Tosiaan tämän päätyöryhmän tehtävä on itsemääräämisoikeuden vahvistaminen ja rajoittaminen ja tahdosta riippumaton hoito, siihen liittyvät säännökset, mutta sillä on joukko alatyöryhmiä, joista yksi tekee ehdotuksia päihde- ja mielenterveyspalveluista. Ja tehtävät oikeastaan muuten kävinkin läpi, mutta tosiaan työryhmä tulee antamaan lakiluonnoksen muodossa, pykäläluonnoksien muodossa ehdotuksensa. Ja aikataulu on sellainen, että ensi keväänä olisi tarkoitus saada nämä lausuntokierrokselle ja vuoden 2018 aikana eduskuntaan. Voimaantulon perässä on kysymysmerkki, koska tämä on laaja paketti ja siinä on sellainen ajatus, että sen eri osiot saattaisi tulla voimaan eri aikoina. On sellaisia asioita, jotka voi tulla voimaan heti ja toisia, joiden kanssa tarvitaan ylimenokautta. Ja tosiaan niin tässä palveluja koskevassa alatyöryhmässä, niin sille on taustaa tietysti vuosina 2009-2015 toimineessa tai olleessa mielisuunnitelmassa ja sen loppuarvioinnissa. Tarkoituksena on edelleen nostaa ehkäisevän työn, mutta myöskin tietysti varhaisen vaiheen palvelujen asemaa ja kirjoittaa tätä lainsäädäntöä, sanoisiko täsmällisemmin kuin aikaisemmin. Ja siinä yhteydessä voi miettiä esimerkiksi sitä, että millä lailla on mahdollista kirjoittaa niin kuin nykyistä selvemmin, että vaikkapa riskikäyttäjien tunnistaminen ja hoito kuuluu tehtäviin. Tässä on myöskin pykäläluonnokset sillä lailla alkuvaiheessa, että mulla ei sellaisia ole näyttää, mutta että tällaisia asioita on pohdittu. Sisältölait on loppujen lopuksi se, joka määrittää palvelujen sisältöjä ja esimerkiksi palvelujen tuottajien kanssa tehtävissä sopimuksissa sitten pitää näkyä se, että siellä toteutetaan kaikkia niitä palveluja, joita lainsäädännön mukaan pitää toteuttaa. Ja tämä olikin viimeinen. Siinä näkyy olevan tekninen virhe. Pitäisi lukea kiitos.
Helena. Meillä on vielä 5 minuuttia aikaa tässä kysymyksille. Helena joutuu lähtemään välittömästi tämän jälkeen. Nostatteko kädet ylös, keillä on kysymyksiä, niin osataan tuoda mikki, koska nämä kaikki kysymykset täytyy myöskin mikin kautta esittää, jotta saadaan ne tuonne kentälle kuuluviin. Artsu tuo sieltä mikkiä. Esittäytykää siinä, kun esitätte kysymykset, niin tiedetään, keitä meitä kaikkia täällä onkaan. Joo, mä oon Outi Seppälä Helsingin kaupungilla tupakkaklinikan lääkäri. Ja mä olisin tästä just eniten huolissaan nyt tässä sote-uudistuksessa siitä, että terveyskeskuslääkäreille tarjotaan kaikenlaisia erikoislääkäripalveluita ilman, että on kysytty yleislääkäriltä, mitä erikoislääkäripalveluita perustasolla tarvitaan. Et se on täysin erikoissairaanhoitolähtöistä se kuvitelma, että meillä tarvitaan pediatrian ja mitä lienee palveluita, mutta sieltä puuttuu psykiatri, joka on aivan hirvittävän tärkeä. Meillä on joka 3. tai 4. potilas on masentunut. Missä on psykiatriset erikoissairaanhoitajat perustasolta? Unohdettu täysin, vaikka se on meidän aivan keskeinen näissä riippuvuuksissakin se ryhmä, mitä meidän pitäisi hoitaa. Eli päihde- ja psykiatriset erikoissairaanhoitajat tarvittaisiin joka sote-toimittajalle. Se on ihan hulluutta, jos se jätetään pois. Että mikään erikoissairaanhoito eikä sote-keskus ei pysty heistä kaikista huolehtimaan, koska niitä on niin paljon. Että se on mun mielestä tässä ihan mieletöntä. Että me tarvitaan korvalääkäri lapsille, korvalapsille, korvalääkäri ja psykiatri niin kuin aikuisille. Ja sitten se päihdehoitaja, psykiatrin erikoissairaanhoito, se on se, mitä yleislääkärit tarvii, eikä sitten mitään ihmeellisiä muita. Niitä on paljon vähemmän. Kyllä silmälääkäristäkin iloa olisi, mutta se on kuitenkin harvinaisempaa. Ja sitten mä tätä mietin, käytännön lääkärinä on ollut 30 vuotta lääkärinä, että miten voi tehdä hoitoa ilman ennaltaehkäisyä, että ennaltaehkäisyä kuuluu hoitoa, jos ajatellaan meidän diabeetikkoja tai muuta, me ennaltaehkäistään niitä sydäntapahtumia ja muita, että ennaltaehkäisy on aina osa hoitoa, että ei voi ajatellakaan, että niitä voi jotenkin erottaa toisistaan. Ja sitten mä ehdottaisin nyt, että tehdään se, että maakunnat sitten antaa rahallista rahaa siitä, kun tehdään PDI ja audit ja PAI ja BMI ja hoitetaan mini-interventioita. Silloin kun se sidotaan rahaan, niin ne taatusti kirjataan. Et se on erittäin tehokas, Tanskassa huomattu erittäin tehokkaaksi systeemiksi. Tämä, kun rahaa sidotaan, niin kyllä tehdään. Ja sitten, mitä mulla vielä oli. Tässä ne tärkeimmät olikin, mitä halusin tässä sanoa. Kiitos. Hyvä, kiitos. Helena varmaan kommentoit. Kiitos, joo. Jos muistan, yritän vastata kaikkiin. Aloitan lopusta päin, niin kannustimia epäilemättä mietitään. Siihen en osaa tarkemmin vastata. Ja samaa mieltä siitä, että ehkäisy kuuluu hoitoon. Olen aikanani toiminut terveyskeskuksissa. Korvalääkärit voin viedä eteenpäin tiedoksi. Päihde- ja mielenterveyshoitajiimme ei pystytä vastaamaan sillä niin kuin poliittisella päätöksellä, että pitää olla tietyt erikoislääkärit, mutta tämähän on tiedossa oleva asia ja siihen joudutaan niin kuin eri kautta niin kuin löytämään ne ratkaisut. Yksi on tietenkin se, että mikä kuuluu sote-keskuksien tehtäviin, mitä ollaan juuri nyt määrittelemässä tarkemmin. Myöskin sitten tästä niin kuin psykiatrian erikoislääkärin asiasta on käyty keskusteluja. Tässä, niin kuin mä en ole itse ollut mukana siinä työssä, jossa on katsottu, että mitä lääkäreitä sote-keskus palkkaisi suoraan palkkalistoilleen tai alihankkijoiksi. Mutta siinähän on sellainen periaate, että tällaisen lääkärin pitäisi pystyä olemaan suoraan hyödyksi ilman, että siinä tarvitaan työryhmää. Esimerkiksi erityislisäkoulutettuja hoitajia tai ja sillä lailla hyödyksi, että se vähentää sairaalan tai sairaalan poliklinikan käytön tarvetta. Ja psykiatriassa etsitään
tai haetaan sitä ratkaisua, joka ottaisi huomioon sen, että siellä tosiaan tarvitaan mielellään päihdehoitajia, depressiohoitajia, psykiatrisia hoitajia. Siellä niin kuin lisääntyvästi alkaa olla sitä tarvetta, että tarvittaisiin esimerkiksi lyhyt psykoterapiaan pääsyn mahdollisuuksia. Ja sen takia se ei niin kuin hoidu sillä yhdellä konsultoivalla psykiatrilla. Sen sijaan se on niin kuin iso, iso alue, ja se tarvitsee niin kuin ratkaisun sille, että millä lailla järjestetään erikoisalan ja perusterveydenhuollon yhteistyö. Tämä oli ehkä monimutkainen vastaus, koska se ratkaisu on kesken vielä. Et esimerkiksi tuossa vilahti nuo alatyöryhmät, siellä oli sellainen kuin yhtenäiset hoidon perusteet. Se on asiantuntijaryhmä, joka parhaillaan miettii, että miten tätä integraatiota voisi ratkaista. Ja siellä on myös perusterveydenhuollon edustus. Kiitos. Vielä sellaisena lisäkommenttina tähän valinnanvapauslainsäädäntöön, myöskin näihin sun huolenaiheisiin. Nythän se valinnanvapauslain uusi versio on lausuttavana joulukuun 15. päivään mennessä. Ja kuinka moni on tästä joukosta sitä uutta lakia ja sen yksityiskohtaisia tai näitä yleisiä perusteluita vilkassu? Se on alueuudistussivulla katsottavana. Siellä on muun muassa just näistä sote-keskusten tehtävistä ja tästä yhteistyöstä liikelaitoksen kanssa. Se on myöskin THL:ssä niin kuin lausuttavana, että voi sanoa, että meitä on aika monta, jotka sitä on nyt ahkerasti yritetty niin kuin hahmottaa ja lukea, mutta on se haasteellinen. Mutta ne kannattaa nyt tässä vaiheessa ne huolenaiheet kyllä niin kuin sitten siinä lausunnossa esittää. Se on avoimesti siellä tosiaan alueuudistus.fi-sivuilla niin kuin lausuttavana, mutta että se on varmasti lähetetty myöskin ainakin näille suurimmille kaupungillekin niin kuin suoraan. Mutta kannattaa ottaa kantaa. Nyt meillä itse asiassa alkaa jo tämä aika täyttyä, eikä ollut äsken muita käsiä pystyssä, niin nyt kiitetään Helenaa. Ja Helena on keskeinen henkilö joka tapauksessa myöskin jatkossa tämän koko mielenterveys- ja päihdehuollon tämän erityislainsäädännön niin kuin uudistamisessa. Että se on, niin kuin Helena sanoi, että se on sitä sisältöä sitten vielä tarkemmin määrittämässä. Ja siitä varmasti STM:stä tulee sitten aikanaan lisää tietoa, kun siihen voidaan ottaa sitten kantaa. Mutta kiitokset, Helena.